Hei, mun nimi on Beata Joutsen ja mä näytän tänään, kuinka tehdään shinkolleen listeröintitekniikkaa. Mulla on täällä kollega, taidemaalari oppilas paikalla. Mä oon Miikka Rahikainen ja mä oon täysin noviisi, mikä tähän tekniikkaan tulee. Mutta mä oon aina halunnut oppia sitä ja nyt vihdoinkin se tilaisuus on tullut. Alkuun me tarvitaan jotain pohjamateriaalia paperiksi, jotta me voidaan listeröidä avoimia papereita, sitten silkkipapereita näihin paksumpiin kiinni. Ja nämä paksummat täytyy ensin pingottaa levylle. Ja mulla on nyt tämmöinen muovi päällä tässä pöydän päällä. Ja sitten mä sumutan näitä kosteeksi. Ja molemmin puolin. Jos tää olisi grafiikan painolaatta, joka me painettaisiin tähän päälle pressin läpi, niin silloin tää pitäisi ihan kokonaan kastaa veteen niin, että se on läpi vettynyt. Mutta nyt riittää tämmöinen pienempi kastelu tähän demonstraatioon. Ja mä laitan nämä muovin sisään. Se paperi imee ja kuten näette, se alkaa täydystyä, kuplistua sen kostutuksen jälkeen. Nyt me päästäänkin sitten tekemään liisteriä. Tää on vähän kuin ruokaa laittaessa päästään keittopuuliin. Eli lieden luokse laitetaan. Se pitää saada kiehuvaksi tää vesi. Okay. On täällä valmiiksi kylmää vettä. Ja sitten tää varsinaisesti liisteri sekoitetaan erittäin kylmään veteen. Banaana laitetaan se tänne sekaan pitkylän kanssa. Ihan kuin tekisi kiisseliä. Tässä meillä tää liima. Siitä tulee muutama kupla. Sen näette, että se nyt on tässä paksuuntunut, ihan kuin kiisseli. Ja nyt sieltä tulee muutamia kuplia ylös. Tärkeää on, että se ei varsinaisesti pääse kiehumaan. Eli nyt kun tulee nämä muutamat ensimmäiset kuplat, niin se riittää. Muuten se menettää ne riisiominaisuutensa. Nämä pitää nyt sitten leikata. Tähänhän voi käyttää terävää veistä tai saksia. Mä nyt ihan käytän tällaisia. Nyt ideana, että siitä tulee siisti. Nyt meillä on täällä jäähtynyt liisteri. Ja nyt, jotta tämä olisi kestävämpää tämä liisteri, että se pysyy paremmin siinä paperissa, se mitä me aiotaan siihen shinkolleen menetelmän nyt liisteröidä, eli sitä sinne tippa liimaa. Mikäli johonkin taideteokseen tulee hapettumia, niin sehän kellastuu. Yeah. Nämä kaikki paperit, mitä käytetään taideteoksista, täytyy olla happovapaita papereita. Nyt mä teen niin, että mä otan tämän tällaisen pienemmän siveltimen, erilaisia tällaisia laakasiveltimiä, eli tällaisia leveämpiä, mieluummin kuin pyöreitä. Ne sopii tähän tekniikkaan oikein hyvin. Mä teen sen näin, mä otan sen tuosta keskeltä. Kuten näette, se paperi venyy, ihan niin kuin puhuttiin. Ja tää on nyt sitä kootsoa. Me käytetään nyt tänään tähän liisteröintiin shinkolleen menetelmä molempia papereita, joista aikaisemmin puhuin, eli kootsoa ja kampia. Ja sitten minulla on täällä pieni palanen, joka mä onnistuin tässä kollegaa odotellessa repimään, kun järjestelin näitä, mutta hätäilyttävän näköinen, koska sen asian saa korjattua, niin kuin oikeastaan vähän kaiken saa korjattua, kun vaan näkee pikkasen enemmän vaivaa. Tässä näkee nyt tällaista vähän restaurointiakin tässä samalla. Kuinka toimia hätätilanteessa. Eli nyt jos tähän olisi painettu grafiikan pressin läpi, niin että siinä olisi ollut kuparilaatta, niin siihen olisi tullut sellainen syvennys.
Ja vertaukseksi mä voin tässä näyttää Chincolle-tekniikalla aiemmin tehdyn teoksen, jossa mä oon käyttänyt liukuvärjäystä ja tässä on käytetty gambipaperia ja siinä näkyy nyt tää Grafikan syväpainolaatan tekemä tällainen syvä uurre tähän paksummalle paperille ja siihen on sitten liisteröity samalla kun on painettu niin tämä kuva, jossa on sekä liukuvärjäys että tämä hahmo, joka tässä harrastaa akrobatiaa. Ja nämä on sitten lisätty jälkeenpäin, silloin kun se on ollut pingotettuna. Ja toiseksi esimerkiksi voin näyttää vaikka tällaista, nämä molemmat tällaisia vanhempia teoksia, niin tällaisen gorillaperheen. Tässä on käytetty myös gambipaperia, jossa on tehty liukuvärjäys ensin ja sitten nämä viivat. Ja tätä tekniikkaa voi myös käyttää esimerkiksi lasia liimatakseen. Tässäkin on tällainen hyvin vanha teos opiskeluajoilta, joka nimi on Melankolia. Näitä voi laittaa esille vaikka tällaisiin telineisiin näitä lasiteoksia. Siitä vaan kokeilemaan.